Tervetuloa Iltalehden tilannestudioon. Tämän viikon jaksossa pureudutaan Ukrainan sinnikkääseen operaatioon Dniprojoella sekä tutustutaan Hersonin jokisodankäynnin erikoisiin piirteisiin. Loppuun katsotaan vielä videoita venäläisten harvinaisesta taistelutekniikasta Avdiikassa. Studiossa kanssani on Iltalehden sota-asiantuntija Emil Kastehelmi. Tervetuloa. Kiitoksia. Otetaan ihan alkuun katsaus rintamalle. Hersonissa Ukrainan taistelut ovat jo jonkin aikaa keskittyneet sinne Dniprojoen rannalle, niin mitä siellä alueella tällä hetkellä tapahtuu? No, tässä koko operaatiossa Hersonin alueella on tiettyjä epäselviä piirteitä, mutta me voidaan käydä nyt läpi se, mitä tällä hetkellä ainakin varmasti tiedetään. Eli Ukraina lokakuun aikana ylitti joen ja otti asemat Krinkin kylässä ja sitten lähti levittämään siinä hallintaansa tuommoisen melko pitkulaisen joen myötäisesti muodostuneen kylän molempiin laitoihin. Ja tämän lisäksi Ukraina on myös pyrkinyt etenemään kohti sitä metsää kylän eteläpuolella. Asemaa tuetaan Ukrainan osalta tällä hetkellä siten, että Venäjä ei ole onnistunut kerta kaikkiaan heittämään ukrainalaisia takaisin, vaikka taistelut alueella on jatkuvia. Ja Ukrainalla on myös kontrolli noista jokisuiston saarista, jotta huoltoreitit pysyy sitten auki. Venäjä välillä kyllä yrittää iskeä myös siihen joelle ja häiritä Ukrainan huoltoa, mutta se ei ainakaan vaikuttanut nyt tätä ukrainalaista menestystä tuossa kyseisessä kylässä mitenkään heikentävän ainakaan dramaattisesti. Ja ukrainalaiset ovat siis viikko viikolta hivuttaneet tuota kontrolliaan hieman laajemmaksi, mutta koko Krinkin kylä ei ole kuitenkaan Ukrainan hallussa yli puolitoista kuukautta kestäneiden taisteluiden jälkeen edelleenkään, vaan venäläiset operoi edelleen osassa sitä. Eli pelkästään joton kylän alueella Ukrainalla on edelleen töitä tehtävänä. No tosiaan sanoit, että Ukrainan operaatio on kestänyt siellä jo reilusti yli kuukauden ajan, niin miten tilanteen täällä voidaan odottaa etenevän? Ukraina vaikuttaa olevan sangen tosissaan sen kanssa, että nyt nämä otetut asemat pidetään ja niitä laajennetaan. Ukrainalla on eri väittämien perusteella noin 2-3 komppaniaa miehiä tuolla. Ja siellä nyt venäläiset on yrittäneet sitten näitä joukkoja ajaa pois siinä onnistumatta. Että venäläiset on iskeneet tätä asemaa vastaan. Siellä on käytetty myös ajoneuvoja ja vaunuja tuolla suunnalla, mutta siitä huolimatta ei ole kyetty. Siis kerta kaikkiaan kerää sellaista voimaa, jolla voitaisiin voittaa noita ukrainalaisia tuolla alueella. Ukraina on eri tietojen perusteella onnistunut Krinkin suunnassa myös esimerkiksi elektronisessa sodankäynnissä siten, että Venäjän droonien käyttö on ollut vähäisempää kuin sitten joissain muissa rintaman kohdissa. Ja tämä on tärkeää varsinkin huollon järjestelyjen kannalta ja ylipäänsä siinä, että pystytään tuolla toimimaan, koska alue on pieni ja on aika selvää, mitä reittiä pitkin se tavara liikkuu. Eli tavallaan tämä elektroninen sodankäynti vaikeuttaa iskujen lisäksi tuota Venäjän tiedustelukykyä tuolla alueella. No voisiko tämä operaatio siis lopulta johtaa johonkin suurempaan liikehdintään siellä Hersonissa? No, vaikka Ukrainalla nyt onkin tuolla jo todennäköisesti joitakin satoja miehiä joen toisella puolen, niin tämä taistelu on edelleen kokonaisuudessaan tämmöistä rajallisen kokoisilla osastoilla käytävää, että Ukraina ei ole pystynyt vetämään tuohon vielä siltauksia. Siellä ei ole mitään Ukrainan mekanisoituja osastoja, ei ole Ukrainan vaunuja tai muuta, mutta sitten toisaalta Venäjäkin käyttää aika rajallisesti voimaa tuolla alueella. Se tuntuu keskittyvän enemmänkin puolustamiseen kuin mihinkään kovin aggressiiviseen vastahyökkäystoimintaan. Ei ole mitenkään mahdotonta, etteikö Ukraina yrittäisi tuolla alueella jotakin isompaa, mikäli se nyt sitten oikeasti saa tässä tulevien viikkojen aikana aluetta laajennettua niin kylän molempiin suuntiin, mutta sitten myös toisaalta tuonne metsään, joka toisi sitten myös hieman suojaa. Venäjähän tosiaan vetäytyi sieltä Dniprojoen länsirannalta noin vuosi sitten marraskuun alussa. Ja sen jälkeen Ukraina on pyrkinyt ottamaan joen saaria haltuun, niin mistä tässä on kysymys? No jos käydään tätä jokisotaa vähän pitemmältä ajalta läpi, niin Venäjän miehittämälle puolelle jokea lähdettiin vähän kunnollisemmin sitten tämän vuoden kevään myötä, jolloin Ukraina otti ensimmäiset asemansa Antonivkan sillan eteläpäädyn alueella ja pitää niitä
tiettävästi edelleen hallussaan. Eli puhutaan tuosta alueesta, joka on hyvinkin lähellä itse Hersonin kaupunkia. No, venäläiset iski tuolla alueella Ukrainaa vastaan, kun Ukraina ehkä hieman yritti edetä kohti Oleskia, mutta sitten Ukraina ei ole oikeastaan pyrkinyt siellä mihinkään tämmöisiin suurempiin toimenpiteisiin. Eli enemmänkin nyt sitten vaan pidetään niitä olemassa olevia asemia hallussaan ja pidetään siellä jalansijaa, joka sitten toisaalta tuo myös turvaa itse Hersonin kaupungille. Mutta toi on ehkä vähän semmoinen, voisi sanoa, haastava kohta, josta myöskään lähtee vetämään mitään isompaa operaatiota. No, sitten syksyllä Ukraina meni joesta yli tuolla Pidstepnen ja Ploshanivkan kylän alueilla, tuolla, eli toisin sanoen hieman itään tuosta Antonivkan sillanpääasemasta. Joukot pääsi jossakin määrin eteenpäin myös hieman ehkä tuolla alueella sijaitseviin kyliin tai niiden liepeille, mutta sitten venäläiset aloitti siellä tämmöisen vastahyökkäystoiminnan ja ukrainalaiset on nyt todennäköisesti heitetty tuolta noiden kylien alueelta ainakin, mutta mahdollisesti koko tuolta rannan alueelta nyt tässä vaiheessa pois. Siinä on hieman tämmöisiä muutamia epäselviä piirteitä, mutta ainakaan mitään viitteitä siitä, että ukrainalaisten operaatiot jatkuisi jotenkin niin kuin aktiivisena ja että siellä olisi jotain oikeasti tämmöistä etenemistä tapahtunut, niin siitä ei ole mitään viitteitä. Oletetaan, että venäläiset on siellä saanut tilanteen kontrolliin. No, kuten puhuttiin aikaisemmin, niin suurimmat taistelut käydään nyt siellä Krinkin kylässä, niin millaisia mahdollisuuksia Ukrainan onnistuminen siellä voisi avata? No, se koko kokonaisuus tuolla Krinkin kylässä, niin siinä on tiettyjä erikoisia piirteitä. No, ihan ensimmäiseksi tietysti voidaan sanoa, että tämmöistä varsinaista yllätysmomenttia ei ole. Et ei ole mitään silleen, että nyt yllättäen lyödään sieltä ponttoonisilla tulille ja ryskätään mekkiosastoilla läpi. Semmoista ei ole tapahtumassa tällä hetkellä, vaan venäläiset tietää, että täällä ukrainalaiset yrittävät ja tänne tavallaan pitää sitten myös panostaa näiden puolustavien yksiköiden osalta. Ja tosiaan raskaampaa kalustoa, kun ei ole mennyt yli vielä, niin sekin kertoo omaa tarinaansa. Mekanisoitujen joukkojen ylimenolle ei ole tällä hetkellä oikeastaan sen parempia lähtökohtia kuin ehkä aikaisempinakaan viikkoina sikäli, että siellä pitäisi ehkä olla vähän laajemmin sit sitä aluetta hallussa, jotta voitaisiin lähteä turvallisesti tekemään jotain tuommoista, koska ne olisi sitten tietysti nämä kaiken näköiset sillat ja vaikka jotkut lossiyhteydet, semmoisia, mihin Venäjä pyrkisi kyllä varmasti etenkin kohdistamaan niitä iskujaan. Mutta sitten toisaalta, jos mietitään, niin Herson on tämän hetken suunnista oikeastaan ainoa, josta voisi avautua jotakin tämmöisessä laajemmassa mittakaavassa, oikeasti jotakin merkityksellistä, joka voisi vaikuttaa tähän sodan kuvaan, että nämä Ukrainan vastahyökkäykset muilla alueilla eivät päässeet tavoitteisiin, että mikäli Ukraina hakee ratkaisua tähän tilanteeseen, niin silloin on otettava myös jonkinlaisia riskejä, ja Dnipron kaltaisen vesistöesteen ylittäminen luonnollisesti näitä riskejä tuo, mutta sitten toisaalta myös tuolla suunnalla voi olla tiettyjä mahdollisuuksia, jotka muilla alueilla on nyt sitten estyneet. Voi myös olla, että Ukraina pyrkii näillä operaatioillaan tällä suunnalla lähinnä sitomaan venäläisjoukkoja ja luomaan sitten venäläisille huolta tulevasta. Voi olla, että Ukrainalla ei ole mitään suurta suunnitelmaa useiden prikaatien ylituomiseksi tuolla alueella. Et nykyinen nämä melko pienellä joukkomäärillä operointi ei kuitenkaan riitä oikein siihen, että pystyttäisiin kuluttamaan Venäjän kalustoa tuolla suunnalla jotenkin todella dramaattisesti ja siten, että se puolustus olisi todella heikko ja edellytykset sitten tämmöisille läpimurroille olisi aivan välittömiä. Eli tästä ei ole vielä suoranaisia merkkejä tästä Venäjän jotenkin todella dramaattisesta kyvyttömyydestä tai heikentymisestä. Jos nyt sitten ajatellaan Venäjää siellä alueella, niin kuinka hyvin se on onnistunut puolustautumaan näitä Ukrainan hyökkäyksiä vastaan? No, vaikka sanoinkin, että Venäjän voima ei ole nyt välittömästi mitenkään dramaattisesti murtumispisteessä varsinaisesti, niin silti Venäjän puolustuksen kannalta omituisin asia on se, että Venäjä ei ole onnistunut tuhoamaan tätä sillanpääasemaa vielä, vaikka se on sitä vastaan kyllä toiminutkin. Et mä en oikein näe Venäjälle syytä,
antaa ukrainalaisten tehdä sitä, mitä ne tällä hetkellä tekee. Että ikään kuin hiljalleen annetaan laajentaa sitä jalansijaa, ehkä vaikka sillä tausta-ajatuksella, että jotenkin tuotetaan tappioita. Riskit on väistämättä kuitenkin olemassa tässä hommassa, ja ne on isompia kuin ne hyödyt. Ei venäläiset pysty tuonne pistämään mitään isoa lihamyllyä kuitenkaan käyntiin. Ja Venäjä toisaalta itse ottaa kuitenkin näitä tappioita selustassa, että Ukrainan vastatykistötoiminta ja drooni-iskut on muun muassa semmoisia, mitkä jatkuvasti verottaa sitä Venäjän voimaa. Ja sitten kun laitetaan vielä nämä tapahtumat isompaan kontekstiin, niin tilanne näyttää entistäkin kummallisemmalta, että Venäjä onnistui esimerkiksi pysäyttämään Ukrainan kesäoffensiivin. Venäjä kykenee keräämään voimaa siten, että se pystyy heittämään sitä massiivisella määrällä Ukrainaa vastaan vaikka Avdiivkan alueella tai se kykeni aloittamaan hyökkäystoimintaa rintaman pohjoisosassa. Mutta sitten tämän yhden pienen kylän takaisin ottaminen on jotenkin huomattava vaikeaa, vaikka ukrainalaisilla on siinä vielä maastollisesti kuitenkin epäedullisempi paikka esimerkiksi huoltaa sitä. Et Venäjällä on tuolla alueella ilmaherruus, sillä pitäisi olla kuitenkin ihan riittävä määrä tukevia elementtejä ja kuitenkin jossain määrin myös joukkoja, niin silti ei ole kyetty ottamaan tätä kylää takaisin. Et siihen voi nyt sitten olla osa syynä vaikka se, että Venäjän jossakin ylemmillä portailla ei nähdä tota niin merkitykselliseksi, että sinne siirrettäisiin vaikka lisää reservejä tai jotakin muita resursseja. Et tämä ei ole niinku mitenkään siinä mielessä täysin selvä tämä tilanne. Sodan aikana rintamalla on kulunut valtavia määriä sotakalustoa. Tällä kertaa somessa on kuitenkin levinnyt videomateriaalia, jossa näkyy hieman harvinaisempaa kaluston käyttöä. Joo, eli tässä videossa nähdään yksi tämän sodan aikana paikoittain nähty, mutta yleisesti melko harvinainen venäläisten taktiikka. Eli ajatuksena on täyttää vaunu räjähteillä ja sitten ajaa se vihollisen asemiin tai tuhota sen avulla miinakenttiä, jotta omat vaunut ja ajoneuvot voisivat sitten jatkaa hyökkäystä. Eli tässä videossa nähdään, miten tämä vaunu on lastattu todella täyteen räjähteitä, väitteiden mukaan 2 tonnia TNT:tä. Tätä on toki mahdoton varmistaa. Kuljettaja ajaa sen vaunun pellolla ja hyppää itse pois. Vaunu jatkaa matkaa. Siinä on kiinnostava sekin piirre, että tuon vaunun liikkeen vieressä on kalustoa, joka savuaa vielä aiemmasta pieleen menneestä hyökkäyksestä. Että, no, sitten tämä vaunu jää itsekseen ajamaan ja räjähtää ilmeisesti ukrainalaiseen miinaan. Tuloksena massiivinen räjähdys, jossa kyseiseen kohtaan laitetut muut ukrainalaiset miinat varmasti lakkaa olemasta, mutta sitten toisaalta venäläiset vaihtaa tämmöisen pienen aukon niin kuin yhteen omista miehistön kuljetuspanssarivaunuistaan. Että voi hieman kyseenalaistaa tässä tilanteessa tämmöistä niin kuin vaihtosuhteen mielekkyyttä. Ja tämä ehkä kertoo myös vähän siitä, että kun ei ole erikoiskalustoa, jolla miinoja voisi raivata, niin sitten paikoin voi joutua tarttumaan myös sitten tämmöisiin vaihtoehtoihin. Tässä yhteydessä taktiikka voi olla myös paikoin ihan perusteltu, koska toisaalta jos on vaan käsketty, että nyt on pakko hyökätä niin, ja ei ole tavallaan kalustoa, jolla raivata, niin siinä voi toisaalta olla myös aika vähän vaihtoehtoja, että mitä sitten tehdä. Kalliimmaksi voi käydä se, että yritetään vaan mennä siitä samasta kohdasta läpi uudestaan ja uudestaan muulla tavaralla. Mutta tämän nimenomaisen videon yhteydessä on liikkunut venäläistelegrammeissa tämmöisiä toteamuksia siitä, että tämä ei olisi välttämättä edes suoranaisesti tarkoitettu miinakenttien raivaamiseen, tämä nimenomainen vaunu, vaan siinä on ollut ajatuksena ajaa se lähemmäs ukrainalaisten asemia ja sillä lailla vaikuttaa suoraan niihin puolustaviin joukkoihin. Tämä viestii toki myös epätoivosta, kun perinteiset hyökkäykset eivät tuota tuloksia, kun
tykistön tai ilmavoimien tuki ei ole riittävää eikä muu kalusto pääse miinakentistä läpi, niin silloin on turvauduttava käytännössä tämmöisen massiivisen teloilla liikkuvan pommin kasaamiseen ja lähettämiseen. Toivotaan vaan, että se pääsee paikalle ja sitten jos ei pääse, niin no ehkä saadaan miinakenttään aukko, mutta sitten joudutaan taas ihmettelemään, että miten ne varsinaiset puolustajat siellä voidaan sitten päihittää. Kiitoksia Emil Kastehelmi. Kiitos. Tässä oli tämän viikon tilannestudio. Kiitoksia seurasta ja näkemiin.